5% ja Divarin puolella melkein 40, kun Bo Hodges ei kohan. Monet nuorisomaajoukkueen leirit ja peli. Hodges, Toikka. Butler, korin alle. Hodges, hyvä asema, pienen pääst. Kouvolta, Hodges nyt pallossa. Hodges, luo kontakti Reese. Sajantila poissaolot nyt tossa noin, niin se on kyllä... 5 sekuntia tosiaan, nyt ei heittokello lähtenyt heti käyntiin, yhtä kaikki heitto lähtee viikkoon. Hodges ajaa loppuun saakka ja ajaa tänään parketille. Hodges! Hodges. Kerta kaikki sen. Taylor. Hodges. Hodgesille annetaan. Kolettaa pallon omaan jalkaansa, Hodges loppuun asti! 10-5. Ja nyt sitten korisliigaottelu Kouvolassa, Hodgesin kolmonen. Okei! Okay. Hodges. Hodges vastaan Koivisto, Hodges. Hienot liikkeet. Ja viimeistelykin on taitava. Kosumperi soidessa pitkä heitto eturautaa, levypallo Hodges, huono hyökkäys, levypallo tasapaino, vilpas, se avaa Mäntyselle. Rolli oli auki. Hodges vastaa Reese ja Bob edessä. Heittokellossa 8. Hodges pääsee ohi Smithin. Smith hakee torjunta. 12% 2-11, että nyt on... Hodges. Haastaa Topi Halmetta, joka on tullut kentälle kaatuva hyppäri. Näin haastaa Bo Hodges. Leija kaventuu takaisin 5. Hodges, kova skriini pöllätä. Ihan täysin laillinen sellainen. Hodges popattiin, niin pöllä päätti vaihtaa. Vaihtoi vähän myöhässä ja se avasi tilaa nimenomaan Divi Viei. Puolimatkan hyp. Tilanne tosiaan 71-76 pari finaaliikaa. Hervolaa. Ei nyt ihan Valtteri Iverson, mutta melkein.